Avaruudessa ihminen joutuu kohtaamaan suurimmat haasteensa, niin fyysisesti, psyykkisesti kuin sosiaalisestikin. Miten elimistö pärjää vaikeissa olosuhteissa? Mitä ominaisuuksia vaaditaan, jotta toimintakykymme säilyy? Ja miten toimii ihmiskehon manuaali? 5 vapaaehtoista asettaa itsensä testattavaksi huippuammattilaisten valvonnan alle. Olisiko sinusta avaruuteen? Finnautit valittiin reilun 200 eri ammattia edustavan hakijan joukosta. Finnautteja ovat komisaario Tom, palomies ja pastori Kimmo, anestesialääkäri Elisa, ydininsinööri Jukka sekä liikunnanohjaaja Ville. Testaukset alkoivat fyysisellä rasitustestillä sekä hävittäjälentäjäkokeella. Ryhmätoimintaa testattiin 6 metrin altaassa, jossa kommunikointitaidot joutuivat koetukselle. Ollaan nyt meriturvan pelastautumiskoulutusyksikössä Lohjalla, missä opitellaan merellä, meriliikenteessä tapahtuvia pelastautumistilanteita. Pääsääntöisesti merenkulkijoita opetetaan, mutta myös sitten paljon viranomaisia, ilmailupuolen ihmisiä ja oikeastaan aika laidasta laitaa. Meillä on täällä meriturvassa oppilaita. Leikkisesti aina sanotaan amatööreistä astronautteihin, mutta nyt alkaa tämä astronauttipuolikin olla pikkuhiljaa kunnossa, eli omasta puolestani vielä kerran tervetuloa. Aamupäivän aihe, harjoitus, missä harjoitellaan asioita, mikä tuossa kuvassa näkyy, eli kopteri on tehnyt hallitun pakkolaskun pinnalle, ja sieltä sitten, kun kopteri kaatuu uppoa, niin pitäisi päästä jollain tavalla pois. Mä ymmärsin, että tässä oli kaikilla enemmän vähemmän sukellustausta, eikö? Eli jos menee vähän vettä nenään, niin ei pitäisi heti olla sitten paletti sekaisin. No, sekin nähdä. Pelastautumisharjoitukset ja varsinkin vedessä toimiminen kuuluvat oleellisesti astronauttikoulutukseen. Meriturvaan tultiin sen takia, että haluttiin arvioida miehistöjäsenten paineensietokykyä, rohkeutta, ennakkoluulottomuutta, ryhmätyöskentelyä ja ihan tämmöistä stressin sietoa ja niiden omien pelkojenkin kohtaamista. Kukaan ottaa se pakkolaskuasento siinä, mitä te otatte siinä? Elikkä se tarkoittaa ihan niin kuin puolimista pääsee. Niin alas, kun sä pääset tavallaan. Tästä varustuksesta teille tuonne sukeltaa ihan normaali aluspuku ja sitten joko hevilaitti tai kordurapuku. Nyt ei ole mitään väliä kummalta. Ihan sairaan siistiä päästä tekemään oikeasti jotain tästä. Jotain, missä joutuu oikeasti toimimaan. Enkä tiedä yhtään, miten käyttäytyy sellaisessa tilanteessa. Pää alaspäin vedessä ja pitää loogisesti toimia. Kohta nähdään. Mennään oikein puet. Mä oletin, kun äsken sukeltaa tuosta. Mä en ole kuivapuku ennen ikinä käynyt. Tepa. Saatko sä tämän jossa Taimaassa? No, mä en ole Suomessa ikinä ollut vedellä. Aivan liikaa. Nyt ekana mitataan tässä se hengenpidätysaika vedessä. Tarkoittaa sitä, että käytte makaamassa ja kasvot veden alle ja pari katsoo tuolta kellosta, niin se ajan. Tässä tilanteessa tehdään veteen hallittu pakkolasku. 3 asiaa kun selvittää, niin pääsee aina ulos. Poistumistiet, hengenpidätyskyky ja disorientaatio. Jos yksi niistä rupeaa präkäämään, te ette löydä poistumistietä, niin tulee ongelmia. Jos ei riitä ilma, niin tulee ongelmia. Ja disorientaatio tavallaan sekoittaa teidän päät, ette tiedä missä on ylös ja alas. Siinä vaiheessa tulee ongelmia. Yksi ongelma, mikä vedealla tulee, on se, että jostain syystä ette löydä sitä solkea, mistä se aukeaa se vyö. Ja sehän ei aukea ilman kuin sitä solkea nostamalla ylös. Koska on harjoituslaite kyseessä, niin meillä on vielä backupina tämmöinen punainen pompula täällä, pallo, mikä on niin sanottu turvavyö hätälaukas. Ja siitä vetämällä niin saatte vielä vyön auki päästä pihalle. Silmät kiinni koko ajan. Joo.
Pitäis mun... Kannattaako ne avata? Kannattaa pitää silmät auki, kun sä jotain näet siellä kuitenkin. Joo. Vähän pystyy hahmottaa. Ongelmatilanteita tässä kopteritehtävässä selkeästi on se, että jos ei muista niitä ohjeita, ei ole painanut niitä mieleensä silloin, kun ne on annettu, rupeaa panikoitumaan, rupeaa hätiköimään siinä tilanteessa, rupeaa toimimaan niiden vastaisesti tai jotenkin antaa sille omalle pelolle vallan. Asentotaju. Tuossa kun pyöräytetään nopeasti ympäri vedessä, niin huomaatte, että se menee ihan varmasti sekaisin. Miten kauan sitten on sellainen olo, ettei tiedä missä ylä- ja alapuoli, niin se riippuu ihan ihmisestäkin. Kaikki tietää se, että mitä enemmän se rimpuilee, sitä nopeammin se ilma loppuu. Jännitystä oli jonkun verran ilmassa ja se tuli ihan sitten, kun keskustelin miehistön jäsenten kanssa, niin he myönsivät itse, että tämä oli sellainen tehtävä, jossa välillä pelotti. Itse. Harjoitus oli aika hurja. Siinä oli kuitenkin koko ajan semmoinen olo, että tukehtuminen on mahdollista. Tai hukkuminen. Mä olin niin ohjaaja ja haasteena oli se, että pääsit sitten ohjaamosta niin, tai kauven kautta ulos. Mä onnistuin siinä ja oli kiva, että sai sitten kiitosta ja kannustusta. Ja toki mä olin siitä vähän hämillään, että näin he reagoivat. Ihan kiva juttu. Kuinka moni tuli ovesta ulos? Tää luulee tullensa 4. Todella hyvin liikuitte siellä kopterissa. Että siinä oli kyllä, ja pysy kohta, siinä oli vähän semmoista... Mitä huomasitte sitten kesken, että te koititte mennä samaan aikaan siitä penkillä, että kyllä merit teki siinä. Mä ajattelin, että siinä molemmat kiilautui siihen, mutta huomasitko, mitä teki sulle sitten se tilanne? Joo, mä lähdin väärin niin. Sitten mä miettisin, että se ohjaamus väärin päin. Sitten on kyllä aika hienosti, niin siinä vaiheessa pitäisi kääntää ympäri ja tulla toisaalta tuolta ulos. Pelastautumisharjoitusta jatketaan vielä pimeässä. Ja vaikeustasoa lisätään ylimääräisellä tehtävällä. Kouluttajakollega esitti tajutonta uhria, joka oli tässä ikään kuin kopterin pakkolaskussa menettänyt tajuntansa. Ja tämä ryhmä sitten tuo tämän tajuttoman ihmisen ulos sieltä. Mennään ulos tähän tilaan, avaat työn ja siirrät sen Jukalle. Ja Jukka työntää ja minä vedän ulos. Joka kerta kun mentiin veteen, niin siinä vähän jännittyi. Kun oltiin kuitenkin pää alaspäin vedessä. Kiinnittynä tuoliin ja se oli tietyt reijät, mistä pääsi pihaan. Oikeasti joutui panna itsensä kyllä likoon, että se oli yllättävän stressaava ja jännä se tilanne. Tajuttoman kouluttajan pelastusyritys epäonnistuu ja turvasukeltajat joutuvat määräämään hätänoston. Alkutilanteessa vaiheet jäi suorittamatta, niin käytännössä kävi niin, että kaikki tuli sitten ovista ja ikkunoista ulos. Ei tainnut yksikään tulla ulos sieltä, mistä sovittiin, ja kouluttajakollega oli vielä vöissä turvallisesti kiinni sitten, kun nostettiin kopteria vähän ylös, niin saatiin vielä kouluttajakin sieltä irti.
Kyllä mä sanoisin, että ovet periaatteessa pelastaa itsesi jo ainoa. Kukaan ei tule syrjittämään. Kuka meni siitä ensimmäisenä, joku meni siitä ohi, tuli sieltä, sitten tulit sinä. Mut sä menit sieltä ikkunasta vaan kovalla vauhdilla ikkunasta, mutta mä käyn eks kukaan nyt tulla, kun muut jo painelin, jalat näkyi vaan ikkunoissa, että ei kun meni vuosi. Mut se on kun on sovittu rooli, kun sit ajattelee, että ne menee hoitaa kyllä. Homman. Niin, kun ei se näe mitään. Niin. Ei näe mitään. Joihin menee niin sekoon. Ei siinä lähde varmistamaan. Niin. Mut käytännössä on suomaa, että se toisen pelastaminen on niinku, jos se ei ole todella ammattilainen, niin siis niinku, että amatöörinä lähtis pelastaa, niin aivan. Se mitä sinulla, kun sinulla kysyit ensimmäisenä, kun mä sanoin, että kyllä kannattaa lähteä siitä kuitenkin, että tulee itse siitä lähemmästä, niin nostatte suhteutta nyt sitten tämän tekemisen siihen, niin kuin mikä se on se itsensä saaminen ulos sieltä. Päivän toinen harjoitus kouluttaa finnauttaja selviytymään kylmässä vedessä ja demonstroi hypotermian oireita. Ensin te joudutte veden maraan ja joudutte selviämään siellä vedessä, ja sen jälkeen jostain ajelehtii lautta siihen lähelle, ja te pääsette kiipeämään pelastuslauttaan, ja sitten teidän täytyy vielä selvitä siellä lautassa 20 minuuttia. Olisi fiksua muodostaa sellainen ryhmäkellunta-asento tuolla vedessä. Mutta tehdään nyt tänään se niin, että jokainen ottaa itse tuossa vedessä semmoisen henkilökohtaisen lämmönsäätelyasennon, niin sanottu help-asento, onko tuttu kenellekään? Okei. Reidet yhteen ja nilkat vielä ristiin tuosta. Kylmäalasharjoitus kuuluu meillä yleensä päivän päätteeksi ohjelmaan, että se antaa ihmisille kuvan siitä, mitä se sitten todellisuudessa voi olla, jos joutuu laidan yli tuolla avomerellä esimerkiksi. Normaalisti ihmiset lamaantuu aika nopeasti tuommoisissa oikein kylmissä olosuhteissa. Toi meidän altaan vesi oli +6 astetta ja se on jo todella vaikea olosuhde. Hypoterminen henkilö on aluksi hyvin kylmissään. On viluväreitä, puistattaa. Yleensä ihmiset pyrkivät siinä vaiheessa liikkumaan ja tuottaakseen lämpöä enemmän, koska liikkuva vesi, virtaava vesi, voi lisätä lämmön hukan jopa 200-kertaiseksi. Veteen joutuneen henkilön on järkevintä pyrkiä olemaan tässä niin sanotussa help-asennossa, jossa veden vaihtuminen vaatteiden pintakerroksessa tai ihon pintakerroksessa olisi mahdollisimman vähäistä. Ja kädet kannattaa yrittää pitää pinnan yläpuolella. Käsistäkin haihtuu lämpöä aika paljon. Kylmävesialas oli semmoinen tehtävä kanssa, että kun keskusteltiin, niin osa sanoi, että toivottavasti sellaista ei tule. Siinä mulla pisti silmään Kimmon rauhallisuus, että kun hän hyppäsi sinne veteen, niin hän suorastaan nautiskeli.